Mä oon Arja Hongel ja mulla on Crazy Butiikki, joka täytti eilen 43 vuotta. Mä perustin tän 43 vuotta sitten. Ja Tapiolla aloitin ja sitten siirryin Redalle. Ja tässä mä oon ollut kohta 40 vuotta. Millaista työtä tämä on? Mun duuni on unelmaduuni. Ei tätä voi edes lopettaa. Parhaita puolia mun duunissa on nämä kaikki nämä ihanat asiakkaat, ihanat ihmiset ja ihanat duunikaverit. Ja se on vaan niin inspiroivaa. Ne on vakkareita. Ne tulee uudestaan ja uudestaan meille. Ja nyt me ollaan menty Facebookiin ja siellä me kuvataan meidän asiakkaita. Heitetään meidän asiakkaista sen jälkeen, kun me ollaan puettu ne Facebookiin ja se on superhyvä meille. Silloin tulee lisää pitkin Suomea ja muualtakin meille. Mun duuni, ne on vähän joka duunipäivä erilaista ja erilainen ja mä tuon aina tanssien duuniin innoissani. Mä ei oikein pitele mikään täältä pois. Mun duunikaverit nyt, ne ei päästä maanantaisin duuniin. Ne sanoo, että mun pitää levätä. Me stylataan ja puetaan meidän asiakkaita. Ja me ei haluta myydä tosta noin vain, että me autaan mitään. Me laittaa asiakkaat koppia, me puetaan ja näytetään, mitä niitä puetaan. Ei se olekaan niin, että laitetaan paita päälle ja napit kiinni ja siinä piste. Me laittaa vähän toppia ja vähän koruja ja vähän huivia ja vähän sitä sun tätä, että tehdään kokonaisuuksia. Plus, että ne on tottunut hankkimaan meiltä läjän vaatteita, jotka menee kaikki sikin sokin. Taikka sitten ne ei ole pakko ostaa kerralla kaikkea, mutta vähitellen ostaa meiltä, niin ne vaan funkkaa. On kesä tai talvi, niitä vähän yhdistelee eri tavalla vaan. No meidän slogan on ainakin se, että asiakas ei ole aina oikeassa. Harvemmin.